Pistetään sitä musiikkia ensin vähän hiljemmin. Noin. Joo. Tää olisi sitten jonkun näköinen tutoriali tän Cyborg Rat 7 purkamisesta. Täytyy muuten sitten heti aluksi sanoa, että tää on harvin naisen vittumainen avattava. Meinaan siis tää pitää ensin ottaa pois. Riippuu vähän minkälainen, mutta tää pikkurillituki sillä omalla työkalulla, mikä on tässä vehkeessä, sen saa pois. Tai no mulla se ei enää lähtenyt, koska taas tätä huippulaatua. Tää on aivan ruostunut. Pitää vaihtaa sekin. Joo, joka tapauksessa tää pois. Muuten ihan normaali. Sitten tuolla on ruuvi. Ne on siis tämmösiä. Tässä on kaksi samanlaista ja yksi erilainen, että näitä ei kannata sekoittaa. Tuolta tulee ruuvi. Tuolla on yksi ruuvi. Ja sitten tosiaan tää pitää poistaa, niin tuolla välissä näkyy toi kolo. Tuolla on yksi ruuvi. Ne pois. Jollonka tän päällisen pitäisi lähteä kohtalaisen nätisti. Sitten täällä on tämmöset koukut. Ja täällä on reijät, että se pitää niinku nostaa takaa ja työntää vähän eteen ja kääntää, se lähtee. Sitten, tuossa on tästä vähän lähempää näkymää. Tossa on ruuvi, tossa on ruuvi. Ja tuolla on ruuvi tolle isolle, tolle emolevylle. Ensin pitää ottaa tosta ruuvi. Sitten lähtee tää pois. Sitten se on tämmönen muovikappale. Tää tosiaan tulee tää on tämmönen vino. Tää tulee tähän koloon silleen työntämällä tosta. Ja sit se laitetaan tohon paikalleen. Tää menee ton piirilevyn mukaisesti. Se on vähän kinkkinen pistää, mutta kyllä sen sinne hokaa. Kyllä sen hokaa, miten se sinne tulee. Sitten tosiaan tää pitää ottaa pois niillä kolmella ruuvilla. Eiku siis kahdella, tossa ja tossa. Tää tulee vetämällä pois. Tässä on tämmönen hölmöliiti ja tuolla on noin astat. Sitten ihan vaan johto irti. Tää menee normaalisti tän lattakaapelin alta. Mutta mä purin tää jo kerran, että mä tiedän mitä mä oon tekemässä, koska tää oli todella perseestä. Tossa on toinen. Sitten niinku sanoin, tuolla on ruuvi, tuolla on ruuvi. Ja tuolla on ruuvi. Ne otetaan pois. Ne on samanlaisia mustia pieniä kaikki. Sitten tää johto pois tuolta välistä tietysti. Tän latan kanssa ei kannata hirveästi pelleillä, mutta jos menee paskaksi. Tää tulee täältä sitten koko juttu nostamalla pois, kun ne ruuvit on otettu. Sitten tässä vaiheessa kannattaa tää rullaa, tulee vetämällä tosta pois. Tää latta on tämmönen, mulla meni itse asiassa tästä jo poikkikin toi toinen puoli. Saanko mitä nyt tarkentuu? Tarkennu perkele. Niin, tossa on tommonen musta. Ja tässä. Näitä nostetaan. Mulla meni tää. Toi puoli meni jo katki. Se kuitenkin vähän. Joo. No se jäi käteen se toinenkin. Se oli näin laadukas. Joo, joka tapauksessa se otetaan silleen pois. Tässä on se lukko. Katsotaan, jos mä saisin sen sinne takaisin. Se tulee sieltä veke. Ja tääkin mä ihmettelin tätä, koska tääkin on jotenkin hapettuneen näköinen tää liitin. Ihme, kun tää valo ei toiminut sitten normaalisti. Tässä vaiheessa voin sanoa, että älkää ikipäivänä ostako tätä paskaa oikeesti. Tässä ei ole mitään muuta kuin ongelmia. Ja mulla nyt tässä on ongelma tupla klikki.
minkä takia mä tän purin. Sehän tarkoittaa sitä, että mä... Tää kyllä nää niinku molemmat naksuu ihan ok, mutta mä vaihdan tähän kytkimen kokonaan. Helpompi niin.